Heippa muut pitkästä aikaa. Mä oon ollut melkein koko mun uintiuraan keskimatkuri, mutta tänään se on ohi. Musta nimittäin tulee nyt sprinteri. Vähän yli 2 viikkoa sitten oli uinni SM-kisat. Mun viimeinen paikka yrittää olympiarajaa ja varmaan monet tietää, että se ei mennyt. Tää oli ihan täys katastrofi tää kausi helmikuusta eteenpäin. Pelkästään ongelmia polvia ja selän kanssa. Oli tosi vaikeeta reenata. Reenasin ehkä vähiten ikinä. Ja ne kisat oli tosi vaikeet mulle. Mä joudun henkisesti keräälle koko ajan, että mä niinku pystyn edes menee sinne altaalle ja sitten uimaan niitä lajeja. Niin mä en valitettavasti pystynyt sieltä oikein mitään vlogaamaan, koska mulla oli niin paljon menossa siitä muuta. Mia? Jönk? Sopii noihin kenkiin. Thank you. Joo, käytetyt. Se on kun menee lajiin vähän haistelee sitä, niin saa kunnolla vihaan päälle. Saatana paha just. No ihan puhuta. Haista, hei, haista. Bueno. Mimosa. Ja panni. Mimosa. Nyt alkaa sukkageimi olla niinku jo. Onks sinulla ollut takoja? Joo. Mut hei, mä voitan aina, koska mä oon tehnyt nää itse. Haa, no toi on kyllä kova, sisko! Pitää pistää tähän se meidän yhteiskuva. Joo. Siiri sanoo, että sillä on joku lahja mulle, katsotaan mitä se tuu. Mitä sillä on? Lupaukset on lupauksia. Oh my god, nyt jännittää. Joulukuun lupaus. Oi. Se on Napoleonin pyydetty. Olli, mä pyysin sitä. Oi, kiitos. Piti laittaa sinne. Tää menee selvä. Mitä tää on hieno? Mimosa. Mun ohi verran uikkarit hotellille, mutta onneksi Matti lainas mulle. Nää on ihan superlöyset. Mun ohi uikkarit, mulla on Matti tällä tavalla löysillä. Teemu, monennet SM:t on menossa. Hei. Mutta nyt, kun kisat on ohi, niin on ihan onnellinen, tyytyväinen fiilis. Pitkä urakka saatu päätökseen, vaikka se ei loppunut niin kuin mä halusin, mutta ainakin mä yritin ja se oli mulle tärkeintä, että mulle ei jää mitään jossiteltavaa, niin kuin mä joskus sanoinkin, että nyt mä ainakin tiedän, että mun kroppa ei yksinkertaisesti kestänyt sitä, mitä olisi vaadittu sinne olympialaisiin. Ja jos mä olisin niinku ollut yrittämättä, niin mä olisin miettinyt koko loppuelämäni varmaan, että no, jos mä olisin reenannut, niin mä olisin varmaan päässyt sinne, minkä mä nyt todistin vääräksi. Vaikka oli pitkä olympiari, eli 5 vuotta, ja periaatteessa reenattiin niitä olympialaisen varten, niin mä suurimman osa ajasta uin niinku kouluohella, valmistun kauppatieteiden maisteriksi, niin sinänsä mä en pistänyt panostanut kaikkeen uintiin, että ei niinku hukattu mitään aikaa. Ja viimeisen vuoden ajan mä oon nyt panostanut pelkästään uintiin ja sen ohella on sitten tullut tää vlogaaminen, mikä on saanut ihan älyttömän paljon positiivista palautetta. Siis tuolla kisoissa parasta oli se, miten paljon kaikki nuoret tuli sille pyytää niinku kuvia ja tuli juttelee ja... Noni. Uudet ystävät tuli kysyä kuvia mun kanssa. Jenna katsoi katkerana tällä sivussa, kun mun kanssa pyydettiin yhteiskuvia. Monta yhteiskuvaa sun kanssa on pyydetty tällä? Näin se tilanne muuttuu. Kannattaa ruveta tekemään YouTubea, niin tuloksilla ei väliä. Se on totta. Niin. Ei kukaan mutta mua voi. Mä otan nyt yhteiskuvan Jennan kanssa. Vaikka mun tuloskunta on ollut ihan todella huono viimeisen vuoden ajan, niin mä oon iloinen silti siitä, että mä yritin sinne olympialaisiin, koska siitä tuli tää vlogi ja mä tavallaan loin jotain ja käytin aikani edes jotenkin fiksusti, vaikka mä en olympialaisiin päässyt. Mut sitten, mitä monet varmasti miettii, että mitäs vlogeille nyt tee, kun mä en sinänsä enää panosta uintiin, niin ei hätää, mä nimittäin vielä pysyn mukana kuvioissa, mä rupean uimaan sprinttiä, vinstarintaa, vinstapapari, vinstapeppee, satasen sekaria, että varmasti tuun kisaamaan vielä niinku silleen jonkin verran.
ja treenaamaan, mutta huomattavasti vähemmän, että ehkä pari kertaa viikossa käy altaassa. Ja sen ohella mä aion käydä paljon puntilla, ehkä kuvailen jotain punttijuttuja, jos se kiinnostaa teitä. Mutta vielä teen vlogeja, varmaan todella paljon harvemmin kuin mitä mä oon normaalisti tehnyt, mutta varmaan ainakin jos kerran kuukaudessa saa video ulos, niin se olisi ainakin jees. Nyt kun mä siirryn keskimatkoista sprinttiin, niin paras asia siinä on se, että mä voin ruveta tekemään oikeasti kunnolla punttia ja kasvaa isommaksi, koska mä oon nyt tällainen narukerä ja mä tykkään tehdä salia, halusin olla isompi kokone, mutta keskimatkoissa mullakin on 2 minuutin suoritus, 2 sansikkaari, niin ei vaan yksinkertaisesti voi olla lihasmassaa, koska se vähän jarruttaa vedessä ja siitä sinänsä on niin hyötyä, kun puhutaan kestävyysurheilusta. Mutta nyt se muuttuu, koska mä oon sprinttiä, niin mä voin tehdä niin paljon puntteja kuin mä haluan. Ja se on, mistä mä oon niinku ehkä kaikkein eniten niinku innostunut tällä hetkellä. Toinen asia, mistä mä oon innostunut, on se, että mä oon kuitenkin nyt jankannut pitkään noita keskimatkoja, niin vähän se taso rupeaa olemaan jo siinä, mä tiedän mihin mä pystyn. Mutta sprinttimatkoissa mulla on vielä niin kuin tosi paljon kehityttävää, niin vaikka mä en olekaan niissä kansainvälisesti niin hyvä, niin se on kuitenkin harrastusmielenä sellainen ihan hauska juttu pyrkiä kehittää vähän erilaisia ominaisuuksia ja keskittyä tosi erilaisiin juttuihin. Mutta päätavoitteena kuitenkin on pitää hauskaa siinä ohessa. Nyt kun mä siirryn sprinttiuntiin, niin yksi asia on kaikkein tärkein, mitä pitää tehdä ekana, ja se on hankkia massaa, koska mä oon tällainen naru tällä hetkellä ja te ootte nähnyt sprinterit, ne on isoja äijiä, niin ensimmäisenä massa. Mä en tiedä näkyykö tosta, mutta 87.0 tällä hetkellä paino. Mulla on Instagramissa tällaisen kuvan alla kilpailu, että pitää veikata kuinka monta viikkoa menee. Että mulla menee 90 kiloa rikki, tää on pistetty 4 päivää sitten. Mut käykää veikkaamassa Instagramissa monta viikkoa, että 90 kiloa menee rikki. Nyt me lähdetään tekemään musta sprinteriä ja kerää massaa, eli nokka kohti kuntosalia. Ai että, täällä on tuttuja. Grind never ends mun kanssa salille. Marko Malvela, hauskerho kokoontuu. Marko Malvela, hauskerho kokoontuu. Vinski Markus. Mä just kuvasin, että meillä olisi kapaa, kun meillä menee 90 kiloa aikaa rikki. 2012 meidän koululainen jätkä alitti olympiarajan silleen, että se rasvaprosentti oli 14,5. No niin, siihen on vielä matka. Kunhan Winston rinta lisää tää olympia ohjelma. Kyllä, sitten. Milloin Mimmu saa kuulla, että tuleeko paikka? No varmaan voi tulla jo huomenna. Huomenna? Se on nyt viikonloppuna se viimeinen aika. Joo. Jännityksellä odotetaan. Mä tuon huomenna sulle, mitähän mä toisin sulle, jos sä pääsit olympialaisiin? Porkkanakakkuun. Kokonaisen. Joo, joo. Häh? Missä mun porkkanakakku? Sulla olisi kannattanut tehdä diilejä aikaisemmin. Syksy tulossa ja lyhyen radan kausi. Mun ensimmäinen tehtävä sprinterinä on puolustaa mun halliennätystä. Elikkä, missä se on? Tuolla. Winston Rinta on niin halliennätys lyhyellä radalla. Siellä on Olli Kokko, AP varmaan haluaa sen. Ruohisui Rinta nykyään ihan saakli kova täys ollut aina, mutta nyt se on niinku todella kovalla iskuetäisyydellä tossa. Niin pitää syksyllä puolustaa Winston Rinnan Aatu Alvarin halliennätystä. Ja että rintointi kulkee kovaa, niin 2 tärkeintä asiaa, mitä salilla voi tehdä se eteen. Hauiskääntö ja penkki. Ei saa paljon tässä on. 89! Ei saa, niin meidän kissa on kohta ohi. Nyt siellä on 90. 90 kiloa vähän huonosti näkyy. Ei nouse. Ei nouse! Se on 89 sitten, siitä puuttuu se 1 kilo. Meidän kummankin penkkien kanta siihen 120, mutta tällä hetkellä me ollaan ihan superkaukana. Mä nostan ehkä 110. No mä en ole kyllä yhtään varma, että menisikö edes 100. Mutta joo, se on yksi meidän salitavoite kanssa päästä takas meidän vanhoille penkkipainoille. Nyt kun mä yritin olympiarajaa, niin en vittinyt tehdä, koska siitä ei sinänsä ole mitään hyötyä 200 sekkaariin, mutta... Parsilla nyt on? Sillä on 85 tällä hetkellä. 85. Oli raskaa. Kauas on vajoittu penkin kulta-ajasta. Eli, mitä tästä huomaa? Okei, me ollaan todella kaukana meidän penkkituloksista. Helppo. Nice. Monta settiä me tehdään? Niin kauan kuin vaan kestetään.
Tää vastaa nyt salilla alkukauden sellaisia kelausreeniä. Nyt vaan mä teet pitkää päivää täällä näin. Olisiko tää toinen kierros nyt se milloin oikeesti vähän helpompaa? No niin, jatka lämpös. Kyllä se sieltä tulee. Se oli helpompi vittoinen. Tästä tää lähtee tää meidän salihommat. Pitää kuvata tätä meidän ei niin loistavaa painonnostoa tähän alkuun, niin sitten joskus vuoden päästä, niin se on paljon hienomman näköistä, kun nostaa isoja painoja. Näin se on. Tervetuloa mukaan prosessiin. Helposti, siinä oli 8. 10. Penkkikuntaa. Kelaa joskus, mä oon saanut 100 kymppejä. Tää ei nyt sinänsä ole niin, niin hienon näköistä. 2 viikkoa, niin kyllä mä uskon, että se femma menee 100. Oho, aika kova. Mä uskon siihen, koska se on viime vuonnakin kehittynyt niin saakeliin nopeasti. Mutta se pitää sitten lätkiä melkein 2 kertaa. Kato ennen senkkiä vaan. Kyllä se niin kuin ihan sama, että mitä tekee, niin jos haluaa vaikka sen penkin nostaa maksimin tosi korkeaksi, niin siihen on oikeasti vaan panostettava. Että satunnaisella nostelulla se ei kyllä, tänne enti kyllä 120 voi ehkä nostaa, mutta jos haluaa nopeasti, niin sitten se aika lailla vaatii, että tekee penkkiä 2 kertaa esim. Viikossa. Tulee. Hyvä, 1 vielä. Ja 8. Nice. Tässä Markkanen pitkästä aikaa hyppypalkki. Aika kauan. Saakelin kauan. Ei se paljon jää. Se jää ihan niinku milleistä kiinni. Tälle juhannuksen jälkeen ihan freshinä. Nyt oli lähellä. On se silti vaan vastaan. No, mutta tänään on hauska, että penkkipäivä, niin ei keskitytä tollasiin. Unohtaan näitä nankoja. Onkohan liikaa paljon liikaa. Olisiko 17 puun? Kokeillaanko näin? Onks tää liikaa? On täällä. On tää. Marko Malvela hauisreeni ei oo mennyt vielä perille asti. Pidetäänkö ekaa 12 puolikkaan? Marko Malvela hauisklubi. Paras paikka treenata hauista. Kyllä ne sitä kasvaa, kyllä se näkee heti jo. Tavoite on saada kruunun jalokivet vaan timoattisiksi. Ai saakeli. Tää on ihan jo salikanava tää meikä YouTube. Kohta alkaa tulla reenivinkkejä. Vaikka selkeästikään kumpikaan meistä ei oikeesti tiedä yhtään mitä salilla pitäis tehdä. Kyllä ois Malvelan Marko ylpeä. Keskimatkurista pelkäks hauiksen vääntäjäksi. Tää sprinteri on lähtemään. Ensi kuussa kun kuukaus on täynnä, niin salikoutsi ottaa sieltä sitten rasvat vielä, niin katsotaan, että on se mennyt perin. Tavoite on lihas. Voin muistaa väärin, mutta mä muistan, että sulla olisi ollut 9 piste jotain viimeksi, kun mitattiin. Okei. Okay. Teillä vuorella 89 kiloa, uh-huh. Janne 86,5. Uh-huh. Rasvat, Teemu 9,6, joo. Janne 12,9. Aha! Mä muistan, että se oli 9 piste jotain. Milloin tuo on mitattu? Se oli siinä kesäkuun alussa. Ai mä oon ollut niin bulkissa kunnossa. Joo. Mitä helkkari? Meikähän muistin ihan väärin meikä rasvat. Mä olinkin näköjään ihan tuhdissa kunnossa. Mitä siellä on tapahtunut? Oikein näkee miten palaa kasvaa. Nosta! Puoli väli. Ekasta liikkeestä. Täällä on nyt tarkka huomio. Se oli vuoden takainen tulos. Koska mä en muista yhtään tollasta. Toukokuussa paino 86, rasvat 6,8. No niin. Mut ei oo. Tilanne korjattu. Ei, koska mä muistan, mä en ottanut silloin kesäkuun alussa. Koska sen mä muistan, koska mä en halunnut ottaa sitä, koska mä olin ollut 2 viikkoa kippeenä, koko kausi oli menossa päin helvettiä. Ja sit mä ajattelin, että viimeinen asia, minkä mä halunnut tietää, että jos mä oon vielä lihonnut, niin mä en ottanut. Mä muistan tää. Ihan sata varma, että mä en ottanut sitä. Antti on kertonut mulle vaan sun viime vuoden tulokset. Joo. Koska mä muistan sen vielä, että toi. Okei. Okay. Kieltämättä se on niinku, että jos on ollut toukokuussa tai 86 ja joo, ei. Jotain, niin. Mä en mitannut. No niin. Sit se on vuoden takana. Joo, toi oli tilanne korjattu. En ollut ihan niin tuhti tik vielä, mutta se on seuraava askel, katsotaan sitten päästä sinne. Mutta me jatketaan nyt Hannukreeniä ja onneksi me saatiin tää suuri vääryys korjattua. Niin mä ajattelin, että ei vitsi, että lihoinko mä just ennen SM, että mä tulin vielä niin kuin pidin tarkkaa ruokavalio siinä, että tai suhteellisen tarkkaa, mutta kauhean tarkkaa ikinä muutkaan pitää. Mutta joo, todellakin toukokuussa paino oli 6,8 rasvat. Ja milloin me mennään seuraavan kerran? Otetaan elokuussa. Vähän yli kuukausi aikaa. Elokuussa, ai et, joo, sekään. Mä en tiedä mikä homma, mutta katsotaan minkälainen sähköposti mille tuli.
onnittelut. ISA draftiin. Katsotaan, Rookies draft 2021. Löytyykö täältä vuorolla teema? Kyllä siellä on. Täällä on ihan saaklisti, niin me kyllähän tänne pääsee aika helposti. Siellä. Siinä näkyy. Niin tää on se, että kun se drafti on niinku tulossa, niin tossa näkyy, että ketkä on niinku päässyt sinne draftauspooliin. Mutta ei totta kai vielä tarkoita sitä, että olisi päässyt sinne eteen ISL:ään. Draftipoolissa, en tiedä, lähdenkö sinne ISL:ään, jos kutsu tulee, koska täällä on kovat haavistreet menossa, mutta katsotaan, eihän sitä ikinä tiedä. Se on paha, kun mä oon ilmoittanut sinne, siinä mun 200 vapaari aika lyhyeltä on aika hyvä, 200 rinta pitkältä on aika hyvä, 214 ja mä en oikein halua tai pysty uimaan kumpaakaan, niin toivottavasti ne valitsee mut vaikka mun sataisen sekaarin perusteella. Tai jonkun... Vai voiko olla mahdollista, että tulee one more year, jos sut valitaan sinne? En mä pysty 200 enää uimaan. Siinä ei kyllä näytä, mitä mun kroppa ei kestä. Haussetit on saatu tehtyä. Sitten tehdään välissä vähän olkapäätä. Tai olkapäitä. Ei yhtä vaan kahta. Vielä vähän pienennäköiset kädet, mutta... Ottakaa vaan. Tämä siitä kasvaa. Ja yllätytte vielä tulevaisuudessa. Hmm. Ei ole narupelle Jyväskylästä vaan. Vaan narupelle. Narupelle. Ihan saakin. Ai että päästään viimeiseen kierrokseen. Nosta! Vittu on hyvä. Tämä on kunnon tärin, että tää on niinku... Ui saakeli. Ja tosiaan painot ei päätä huimaa, mutta jostain saa aloitettava. Eli pitäisikö tähän 4 kierrosta 18? 10. 10. Mä oon tehnyt 8. Ootko? Pitäisikö sun koittaa tällä kierroksella sitten, että vedät toi, vedät tota 14? No okei, vedät niin pitkälle kuin menee vaan. Katsotaan sitten, että... Niin. No niin, 4 vielä. Hyvin tulee, hyvin tulee. Joo. Hyvä, ei vielä yksi. Tulee, tulee, tulee! Paina! Hyvä! Nice! Se oli, kato nyt se sakko iskee. Sakko iskee. Mutta ainakin meni perille, hei. Kyllä mä sanoin, että se olisi ollut parempi tehdä kympit kyllä. Ei ehkä ihan yhtä hyvä, mutta... Ainakin ne on suoritettu. Onko se uusi kierros hauviksi? Siellä ne kasvaa. Pojat. Kyllä se pumppi tulee. Ja sit viimeistä kierrosta. Kohta alkaa vaikeutua. Puoliväli. Nyt joutuu ruveta tekemään hommia siellä. Nosta, nosta. Loppuun asti. Ei mitkä! Ei vaan nouse! Nyt on mies kaikkeensa antanut kyllä. Setti 4. Haukset tuhottu. Toi on niinku voimat pois. Kädenkin liikot myös sattuu. 2 vielä. Vähä, ja viimeinen vielä. Vähä, tulee, tulee, tulee! Nice! Joutuu kroppalla kääntää, mutta... Näkee ton pumpin, mikä on päällä, niin... 4 kierrosta takana, kuule. 4 kierrosta. Päivä hauiksi tehty. No niin, mulla rupeaa loppu pikkuhiljaa akku, eli mä lopettelen tän vlogin tähän. Kiitos Aapo, kun katsoit videon. Ja tota, tällaista rupeaa nyt olemaan sprinttielämää, ehkä paljon enemmän salia. Mä en muista sitten mitään aikaa tai tuloksia. Mä todennäköisesti tässä vlogissa aina valehtelen kaikkea. Se on varmaan joku sellainen aika tai tänne. Mä en muista yhtään mitään. Tietysti oikein oppisi purkka suussa. No niin, mulla rupeaa loppu pikku...